me oltais taas lähdössä Ukrainaan ja mun on pakko myöntää, että tää on ehkä vielä vähän hirveämpää, mitä se ensimmäinen kerta oli. Ja sen kertoo jo se, että mun oli tosi vaikea aloittaa puhumaan tälle kameralle. Ja osahan on siis lähtenyt jo autoilla menemään, että me itse lähdetään lentokoneella huomenna aamulla, lennetään Varsovaan ja sieltä sitten jotain reittejä pitkin sitten kohdepaikoille. Niin osa on nyt sitten tänään ja eilen lähtenyt jo ajelee ja meillä on yksi ajoneuvo jo poissa pelistä. Ilmeisesti ei ole siis varmaa tietoa, että mikä meni rikki, mutta kuulostaa siis siltä, että ei kävisi ihan kaikilla pytyillä. Ja tänään koko ajan sellainen olo, että toivottavasti saan aivoinfarktin tai todella aggressiivisen aivosyövän ja että mun ei tarvitsisi lähteä sellaisilla fiiliksillä tosiaan tänään. Piti käydä vähän mököluolassa välillä, kun tuli niin paha mieli. Vittu, tää kaatuu tää systeemi taas. Mutta siis se, mitä mä yritin aikaisemmin sanoa tuosta kouluttamisesta ja koulutuksesta, niin on siis se, että tällä hetkellä stressaa ihan sairaan paljon se, kun se meidän koulutettava joukko, niin niille ei ole oikeastaan niinku juuri mitään kykyä tukea tätä meidän niinku antamaa koulutusta. Ja koska me matkustetaan nyt lentokoneella ja ylipäänsä niinku ylitetään niinku eri maiden rajoja ja muuta, niin ongelmaksi muodostuu se, että me ei voida Suomesta viedä mitään räjähdysaineita tai räjähdysaineita muistuttavia esineitä. Esimerkiksi inerttejä miinoja ei voida kuljettaa ja ne olisi tosi tärkeitä harjoituskappaleita, jotta voitaisiin antaa realistista koulutusta. Mutta me ollaan nyt tehty ihan sikapaljon töitä sen eteen, että me pystyttäisiin tarjoamaan niille parasta mahdollista koulutusta niillä resursseilla, mitä meillä on käytettävissä. Ja tuossa tuo mun taisteluparini juuri räpeltää noita meidän diaesityksiä, jotta me pystytään sitten teoriatasolla tarjoamaan mahdollisimman kattava paketti. Ja totta kai niin pyritään sitten myös käytännön asioita käymään niin hyvin läpi kuin se on mahdollista. Mutta mua itteeni harmittaa ihan niin kuin itkukynnykselle asti se, että miten heikko se tilanne niin kuin oikeasti on niin kuin siellä taistelevilla joukoilla. Että jos heilläkin on niin kuin kipeä, niin kuin järkyttävän kova tarve niin kuin raivaamisosaamiselle ja niin kuin silleen, että ne saa niitä koulutettuja raivaajia sinne. Mutta jo se, että heillä ei ole materiaalia, jota tässä koulutuksessa voitaisiin käyttää, saatikka sitten materiaalia, jolla sitä raivaamista voitaisiin suorittaa, niin se on itselle sellainen aika turhauttava ja semmoinen, mikä niinku saa mut kokea niinku tosi syvää surua siitä. Et mä tiedän, että se työ, mitä mä teen ja mitä me tehdään, niin on ihan järkyttävän tärkeää ja sen arvo ei mittaudu sillä, että kuinka hyvin ne sit pystyy sitä hyödyntämään, vaan se, että kuinka laadukasta se meidän koulutus on, niin se mittaa sen meidän koulutuksen arvon. Mutta mua harmittaa niinku niiden ihmisten puolesta, jotka saa sen koulutuksen ja tietäis mitä tehdä ja sitten ne huomaa, että he ei pysty ehkä hyödyntämään sitä, kun heiltä puuttuu tosi oleellisia asioita. Mutta me ollaan tehty töitä sen eteen, että me pystyttäisiin löytää sellaisia raivauskeinoja, joita heillä on mahdollisuus käyttää just niin resursseilla, mitä niillä on. Ja koska tämä kaikki viestiminen on välillä tosi hankalaa, niin meillä ei välttämättä ennakkoon ole ihan hirveän hyvää tietoa. Niin joka kerta, kun me mennään uudestaan, niin meillä on niinku tosi tärkeää nyt se, että me kerätään vähän tietoa siitä, että minkä tyyppisiin asioihin niillä on ylipäänsä resurssit ja kyky. Et jos niillä on tyyliin vaan rynnäkkökivääri ja lapio, niin ihmiset varmaan ymmärtää, että se raivaaminen menee aika vaikeaksi siinä tilanteessa. Mutta ne keinot on sitten vaan löydettävä just jostain tilapäisvälineistä. Ja se vaatii sitten sitä, että tiedetään esimerkiksi, että minkä tyyppisistä räjähteistä voidaan ottaa
räjähdysainetta, jota sit voidaan käyttää vaikka raivauspanoksena. Ja muutama tunti siis nukkuu, että kello on jo aika paljon siihen nähden, että me lähdetään jo. Milloin me lähdetään? Monet meidän piti lähteä? Täältä. Niin, ja monet me ollaan siellä lentokentällä? 5. Lähdetään 4:15 tästä, eli meidän pitää herää joskus vähän 4 jälkeen. Kello on siihen nähden ihan helvetin paljon, joten mä menen mun mököluolaan ja toivottavasti saan unta. Nopea vitutusklippi siihen, että oon itse yrittänyt nyt 3 tuntia saada unta ja nukahdin tossa hetki sitten, mut mä herään siihen, että yläkerran naapuri, alkaa kolaa sen parveketta. Kello on nyt 11:30 yöllä. Ja meillä pitää ihan oikeesti herää vittu 4. Ja mä oon vetänyt sellaiset vitun melatoniinisaatana yliannostukset, että mä en niin voi ottaa tuota enää lisää. Koska muuten mä en ehkä herää aamulla todellakaan tarpeeksi aikaisin. Ja niinku... Onneksi on ihan virkeä olo tälleen 4 aamulla. Kumpikaan meistä ei oikeastaan saanut hirveän hyvin unta. Mietittiin tässä juuri, että mennäänkö nyt kolaamaan partsia, että on kiva tulla kotiin, kun on kolattu parveke, mutta ehkä me ei olla kauhean kostonhimoisia ihmisiä. Mä en oo ikinä ollut ite näin pienessä koneessa. Täällä on niinku 2 paikkaa per rivi. Ja sitten, eli 4 penkkiä rivillä. Ja, niin. Toi on itse asiassa mun laukku. No niin, eli reissu starttasi ihan hyvin. Tosiaan
mä ja mun tappelupari lennettiin Suomesta Varsovaan, josta sitten meidät poimittiin kyytiin. Ja sieltä sitten lähdettiin ajelemaan tänne Ukrainan puolelle. Ja kuten viimeksikin, niin ääni on lähtenyt. Täällä on joku semmoinen pöpö, joka puree erityisesti suomalaisiin. Mun enää ihan tukossa. Ja toisaalta sitten auto, minne mä ajettiin, niin siellä on ilmeisesti niinku rakenteissa ollut jäätä, kun sitten kun se auto alkoi lämpeä sit siinä matkalla, niin alkoi kostua ne kaikki verhoilut ja kaikki, niin siinä voi vaikuttaa asiaan. Tää on tosi erilainen reissu verrattuna siihen viime reissuun, niin katsotaan kuinka paljon pystyy kuvaa ja mitä pystyy sitten julkaisee. Ja ainakin odotukset on aika korkealla, vaikka tietääkin, että tästä tulee vähän hankalampi reissu. Mutta nyt kun ollaan juteltu yhden toisen kouluttajaporukan kanssa, niin ollaan ainakin luottavaisempi omaa koulutusta kohtaan, mikä on ihan jees. Ai kauhea oikeesti, mut joo. Ja liikutaan aika paljon nyt ympäri ämpäri ja yritän kuvata vähän maisemia. Ja itse nukuin viime yön ihan hyvin. Ja tänään jatketaan sitten matkaa kohti tonne etelämpään, jossa sitten ollaan 1 yö ja sen jälkeen sitten siirrytään varsinaisiin koulutuksiin, jota ootan tietysti innolla ja tulee olemaan tosi erilainen ympäristö. Ja katsotaan mitä mä siitä voin sitten kertoa. Just olin kääntämässä meidän PowerPoint-esitystä, kun muuton kaupoilla ja tuli ilmahälytys. Mutta tuli koko maahan. So, en ole kovin huolissani. Joten katsotaan milloin porukat pääsee takaisin tänne meidän baseen. Ja tästä vielä tänään jatkaa matkaa tonne etelään. Ja me ollaan jo alkuperäisestä aikataulusta myöhässä ja tää ilmahälytys nyt ehkä vielä vähän viivästyttää. Ei muuta. Nyt ollaan matkalla. Päästiin lähtemään ennen 3, mikä oli kivaa. Ei mene ehkä niin helvetin myöhään. Aika monta kertaa on suunnitelmat kerinyt muuttua tässä matkan aikana ja tuli lisätietoa niin koskien just kouluttamisia ja meidän yöpymisiä ja majoittumisia ja muuta. Ja kaikki on oikeastaan mennyt uusiksi, mikä vaan niinku voi mennä. Melkein joo. Me ollaan tehty meidän koulutuksen kannalta myös päätöksiä ja tällaista ja katsotaan sitten tarkemmin, kun tavataan se koulutettava porukka, että miten sitä kannattaa lähteä sitten oikeasti vetää ja muuta. Ihan positiivinen fiilis tässä vaiheessa vielä päivää ja meillä on semmonen 6 tuntia varmaan ajoaikaa tässä ja Safe Houseissa saatiin hyvin unta, se oli kiva, että kohtuu hyvin nukutun yön jälkeen. Kyllä. Jaksaakin. Ja tosiaan jaettiin nyt porukka silleen, että ollaan 2 autolla. On toi toinen auto, millä eilen tultiin sitten tänne ja nyt sitten otettiin toinen auto myös käyttöön, missä sitten on tiivimmät tavarat. Että kun molemmilla tiimeillä on sitten niin kuin omat autot, niin helpottaa asioita vähän sen. Ja eilen käytiin syömässä. Vähän vietettiin iltaa, otettiin muutamat oluetkin siinä ja viinit ja meillä oli ihan sikahauskaa. Naurettiin melkein koko ilta yhtä putkeen. Että hyvä tiimi ja huumori tuntuu sujuvan hyvin. Kyllä. Ja kuvataan tunnelmia taas vähän tuonnempana. Täällä on tällaista peltoa. Maisemaa. Oho, mulla on läppä kiinni. Peltomaisemaa. Ihan kaunista. Aurinko paistaa, vähän on lunta. Todella liukasta, koska täällä sää vaihtelee just siitä pienestä pakkasesta semmoiseen vetiseen loskaan, niin sitten täällä tulee tosiaan semmosia luistinratoja noista kävelyteistä ja täällähän ei hirveän hiokotella tällä hetkellä, mutta katsellaan mitä tuonnempana löytyy taas. Voit sä toistaa? Että tässä on aika hyvää nostalgiaa tai semmoista tunnelmaa siitä, että huonosta kaiuttimesta tulee musaa ja ajetaan 1100 kaupunkien läpi ilmahälytyksessä. Musta se on aika makeata. Ja
mä tossa just pääsin sanomasta, että mun mielestä tää on vähän stressaavaa ja ne luo meillä aina semmonen seikkailu. Niin, että ei oikeastaan niinku tiedä, että tuleeko kohta yllätyskyykky vai yllätys U-käännös vai mitä tässä niinku tapahtuu, että mutta kyllä se siitä. Et, ihan kivat maisemat täällä sentään on, mutta melko stressaavaa sanoisin. Niet molotov. Valehtelit enemmän kuin itse poppimu. Siihen hienoa paikkaa hajonnut kuorma-auto. Sille ei ollut mitään niinku tietoa, tai siis niinku, että kolme on tossa. Ja se pitäisi olla vähän kauempana, että ihmiset pystyis reagoimaan. Siinä se on ollut vissiin aika kauan jo. Ollaan nyt saavuttu tänne Hornan helvettiin, tänne jonnekin. Ja siis alunperinhän meidän tarkoitus oli yöpyä tuossa sotilastukikohdassa, missä koulutetaan. Mutta tuli sitten tietoa, että siellä on tällä hetkellä niin helvetin paljon koulutuksia, että meitä ei pystytty sinne majoittaa. Niin me ollaan nyt sitten tällaisessa läheisessä pikkukaupungissa hotellissa. Mikä on siis toisaalta ihan hyvä, koska kuulemma nämä järjestelyt siellä ei ole mitenkään päätä huimaavan hyvät. Et kuulemma niinku aamupalaksi, iltapalaksi olisi ollut puuroa jollain lisukkeella, esimerkiksi kanalla. Tai sitten Kaurapuuroa ja tonnikalaa. Juu, kaurapuuroa ja tonnikalaa. Et sit me ollaan tässä mietitty, että miksei ole vaikka vaan kaurapuuroa. Niin, ollaan nyt siis siinä onnellisessa asemassa, että hotellissa on ilmeisen hyvä aamupala. Eli ei ainakaan tarvitse sitä sitten jännittää. Ja kuulemma sitten ainakin yksi vinkki tuli, että päivän aikana ei kannata ihan hirveästi syödä tai juoda, ettei joudu käymään vessassa, koska siellä on kuulemma semmoinen seisomavessa. Eli vaan reikä lattiassa ja näin. Niin ainakin itse sitten toivon, että ei ihan hirveästi juo sitä aamulla. Että aamulla sitten vaan syö, eikä juo mitään koko päivänä, ettei tarvitse mennä kuselle. Tietysti jos ajasta me ehkä ollaan pihalla, niin sittenhän siellä voi käydä puskapissalla, mutta katsotaan. Nämä on näin tällaisia sotilaan elämää. Käytiin Mäkkärissä syömässä ja kohta pitäisi mennä nukkumaan, koska meillä on tosi aikainen herätys. Ja ootan kyllä innolla meidän koulutusta. Tuossa vielä viimeiset viimeistelyt. Katsotaan, että miten tää lähtee. Ja näin. Mitäs muuta? Comments. Ei mitään. Hullu ajomatka oli Kiovan läpi. Vedettiin niinku ihan tappituntumalla vedettiin ihan tappituntumalla keskustassa ja ihmiset koitti tulla kiilata väliin ja kaikkea muuta, sen takia meidän piti pitää konvoi yhdessä ja ihan hullu stressaavaa semmoista. Toinen jalka jarrulla, toinen jalka kaasulla tyyppistä ajoa. That's it, semmoista. Selvittiin. Joo. Mulla itsellä on leukalihakset ihan jumissa, koska kun mä jännitän, niin mä puren mun hampaita ihan sikakovaa yhteen. Mä oon alkanut narskuttaa hampaita, mikä on vähän ikävä sellainen piirre. Mut kyllä mäkin selvisin. Ja näin. Niin, katsotaan. Joo, pikainen aamuklippi. Ollaan lähdössä nyt kouluttaa. Unohin kuvata. Meillä oli oikein hyvä aamupala. Tai siis niin hyvä kuin täällä voi olla. Aika erikoista, jos olet neuroottinen, niin et varmaan tykkää. Mutta kun herättiin, niin oli kyllä oikeasti sellainen olo, että kyllä mä ymmärrän kaikkia moveja intissä ja että millaisia elämänvalintoja sitä on oikein tullutkaan tehtyä ja mitä vittua mä teen täällä ja mieluummin kuolisin, mutta nyt mennään. On hyvä, kun yrittää pitää kameraa paikallaan eikä mitenkään mahdollista.
ajellaan täällä jotain reipasta satasta tällaisella pikkutiellä, mikä on aika töyssyinen ja ollaan menossa kohti jäässä ja ollaan menossa kohti koulutusmestoja. Jännittää enemmän kuin viime kerralla, vaikka viime kerralla oltiin oikeesti ajettiin miinotteen läpi ja kaikkea muuta, mutta ei sitä niinku silleen tajunnut. Mut nyt sitten kun oikeesti niinku me koulutetaan sotilastukikohdassa, niin se tuntuu jotenkin jännittävämmältä, että me just tuossa keskusteltiin siitä, että ihan varmasti on jollain niinku iskulistalla ja näin, mutta varmaan ei ole kauhean korkean prioriteetin kohde. Et ei välttämättä ole kauhean hyödyllinen sinällään, kun ei pysty vaikuttamaan niin isoon massaan, että varmaan mieluummin iskevät lämpölaitokseen kuin tänne, mutta kyllä tää vähän jännittää, tai aika paljonkin, mutta kyllä tästä selvitään. Mut siis täällä on peltoa salama päällä ja puhelimessa ja semmoista. Huhhuh. Selvittiin koulutuksesta ja mä väittäisin, että yllättävän hyvin siihen nähden, että meidän dioista sanottiin, että tää on kaikki ihan basickia. Ja sitten kun me alettiin käytännössä käymään läpi asioita, niin ei sitten ollutkaan ihan basickia, mutta saatiin koulutettua tosi hyvin asioita ja oltiin opittu ihan sairaan paljon viime koulutuksista, josta mä oon tosi ylpeä. Ja no, vielä on asioita, joita vois vielä enemmän painottaa ja korostaa ja mihin vois panostaa, mutta siihen verrattuna, niin tai jos vertaa nyt sitä meidän aikaisempaa koulutusta ja tätä koulutusta, niin nämä oli kyllä vähän niin kuin yö ja päivä mun mielestä. En tiedä sitten, että onko joku muu sitä mieltä, mutta Kaikki oli niin kuin todella positiivisia ja sanoi, että tämä oli hyvä koulutus. Ketkä tuli selkeä taputuksia. Niin, kyllä. Ja huomenna sitten on vielä toi sama porukka ja katsotaan mitä me sitten heidän kanssa keksitään, että varmaan mennään sitten vähän spesifimpiin aiheisiin ja käydään vähän tarkemmin asioita läpi. Itse olen ollut aika silleen apukouluttajan roolissa, mutta juttelin aika monen ihmisen kanssa ja musta oli tosi mielenkiintoista, että muutama sitten niiden porukasta, jotka on kanssa ollut kouluttajina ja muuta, niin tuli sitten juttelemaan ja testailemaan mitä mä osaan ja no, menin vähän sellaiseen vanhaan halpaan vankaan ja kaikkea tällaista, mutta mun mielestä se oli tosi kivaa ja kaikki oli niinku positiivisia, että siinä ei ollut mitään sellaista niinku nolaamisaspektia tai mitään sellaista, että lähinnä ihmiset oli tosi kiinnostuneita siitä, että miten tällainen nuori nainen on päätynyt tällaiseen hommaan, että he kertoi tosi paljon, että heillä ei niinku ole naisia pioneereina tai niinku tällaisista EOD:na niinku käytännössä ollenkaan, että naiset on sitten niinku muissa tehtävissä ja mä sanoin, että ei se Suomessakaan ole niinku kauhean helppoa, että kyllä sit jos Suomessakin tähän hakeutuu, niin kyllä se on niinku sit tietynlainen oma maailmansa, mikä täytyy kestää ja sietää. Ja, no, mutta kaikki oli tosi positiivista. Et ihmiset vaan niinku, kun mä kerroin, että mulla oli ollut Intissä hankaluuksia hiekkasäkin kantamisessa, niin tää pioneeri vaan nauroi oikein räkäisesti ja oli silleen, että ei hän toimittaa kenenkään ammattitaitoa ja näin. Itse olen siis todella tyytyväinen ainakin omaan suoritukseen ja ainakin itsevarmuus lisääntyi mulla. Ja ajattelin, että jos vielä muutaman koulutuksen katsoo vähän tälleen apukouluttajan roolista, niin sitten ehkä uskaltaa alkaa ottaa jo enemmän rastivastuuta ja muuta. Että ihan semi. Tai siis ei semi, vaan ihan sairaan kiva. Tämä oli 5/5 mun mielestä. Mun mielestä oli 5/5. Et ootan kyllä innolla huomista. Nyt me mennään varmaan syömään.